Tervehdyksiä hyvät ystävät ja muistakaa vielä tilata Ilkka Vakkuri-kanava tämä tai uudistuva mediatalo, siitä vaan tilaamaan. Jos olette jo tilannut, niin siinä kohtaa missä on tilaa, niin on tämmöinen lehmäkellon kuva ja vasemmalla on sitten liity. Ja liittyminen on jäseneksi ja siinä on pieni maksukin. Mutta tässä ei ole mitään maksua, kun tilaatte. Siitä ei saa kukaan yhtään senttiä rahaa, että voitte olla ihan huoletta. Mutta sillä tietysti edesautetaan, että tämä kanavat tulevat enemmän esille. Sitten yläpeukku. Jokaisen videolla mitä enemmän tulee yläpeukkua, sen todennäköisemmin sitä sitten myöskin levitetään. Jotenka kun ei se mitään maksa, niin ei kai se mikään vaiva ole, jos ystävällisesti teet ja valitset siitä sen yläpeukun. Sitten mennään tähän asiaan, joka tällä kertaa on sitten tämä perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra. Mitenkä hän olisi hyvä pääministeriehdokas. Mennään ensin positiivinen, neutraali ja sitten kriittinen. Ja näissä kaikissa kohdissa otetaan huomioon ei vaan mitä perussuomalaiset ajattelee tai joku muu, vaan myöskin ne, jotka vastustaa Riikka Purraa. Se on ainut tapa käsitellä monipuolisesti. Niin kaikkien näiden ehdokkaiden kohdalla käsittelen niitä näkökulmia, mitä heitä vastaan puolesta ja mitä neutraali on esitetty. Ja mennäänpä sitten matkalle yhdessä. Riikka Purrasta, syntynyt 1977, perussuomalaisten puheenjohtaja vuodesta 2021, valtiovarainministeri vuodesta 2023. Hänen elämästään ja sopivuudestaan Suomen pääministeriksi käydään nyt 3 versiota. Positiivinen versio. Riikka Purra on Pirkkalassa syntynyt vahva nainen, joka on noussut akateemista taustasta, valtiotieteiden maisteri Turun yliopistosta 2005 poliittisen uran huipulle. Hän työskenteli tutkijana ja poliittisena sihteerinä perussuomalaisissa ennen valintaansa kansanedustajaksi 2019. Hänestä tuli puolueen puheenjohtaja samana vuonna. Vuonna 2021 hän voitti puheenjohtajuuden ja johti puolueensa vaalivoittoon 2023. Muodostaen hallituksen kokoomuksen kanssa. Uudelleen valittuna puheenjohtajana kesäkuussa 2025 hän on osoittanut kestävyyttä, johtajuutta vaikeissakin tilanteissa. Pääministeri Purra on toiminut varapääministerinä ja valtiovarainministerinä edistäen tiukkaa talouspolitiikkaa 6 miljardin euron sopeutuksilla, jotka ovat vakauttaneet Suomen taloutta ja mahdollistaneet investoinnit turvallisuuteen. Hän on korostanut maahanmuuton hallintaa linkittäen sen kansalliseen turvallisuuteen, kuten itärajan sulkemiseen, Venäjän uhkaa vastaan ja osallistunut antirasismikampanjoihin osoittaen henkilökohtaista kasvua menneiden virheiden jälkeen. Esimerkiksi 2023 anteeksipyyntö vanhoista kommenteista. Henkilökohtaisesti hän on vegetaristi, luontoharrastaja ja puhuu avoimesti pitkistä työpäivistä yli 12 tuntia, mikä tekee hänestä tämmöisen luotettava ja sitoutuneen johtajan. Vuonna 2025 hänen laihtumistrendinsä ja kasvavat hyväksyntäluvut kertovat suosiosta. Pääministerinä Purra olisi dynaaminen, rohkea ja käytännönläheinen johtaja, joka yhdistää talousrealismin ja kansallisen edun puolustamisen. Hän tuo hallitukseen tarvittavaa päättäväisyyttä kriiseissä, kuten taloushaasteissa ja turvallisuusuhissa. Sopivuus pääministeriksi erinomainen.
Eli Riikka Purralla on ne edellytykset, mitä juuri pääministeriltä vaaditaan. Sitkeyttä, kestävyyttä, sitoutumista, uurastamista, kykyä selvitä kriiseistä, kohdata vastoinkäymisiä, kohdata kritiikkiä ilman, että siitä masestuu ja löytää teitä ja ratkaisuja ulos ongelmista. Sitten neutraali versio. Riikka Purra, syntynyt 1977, on Pirkkalasta kotoisin oleva poliitikko, joka on valtioteuden maisterin tutkinto Turun yliopistosta 2005. Hän työskenteli tutkijana ennen siirtymistään perussuomalaisten poliittiseksi sihteeriksi 2016-2019. Hän on toiminut kansanedustajana vuodesta 2019, puolueen varapuheenjohtajana 2019-2021 ja puheenjohtajana vuodesta 2021. Uudelleen valittuna kesäkuussa 2025. Hän on ollut valtiovarainministeri ja varapääministeri Orpon hallituksesta vuodesta 2023. Hänen poliittinen uransa on keskittynyt maahanmuuttoon, talouteen ja turvallisuuteen. Hän on edistänyt tiukkaa maahanmuuttopolitiikkaa linkittäen sen turvallisuuskysymyksiin, esimerkiksi itärajan sulkeminen 2023-2025, joka vielä jatkuu. Ja on ollut mukana talouden sopeutuksissa 6 miljardin euron leikkaukset. Hallitusta ovat varjostaneet kiistat, kuten 2023 paljastuneet vanhat rasistiset kommentit vuosilta 2008-2011, joista Purra pyysi anteeksi, sekä puolueen sisäiset kohut, esimerkiksi 2025 puolueen jäsenten kommentit. Hän puhuu avoimesti työstään yli 12-tuntisista päivistä ja harrastaa luontoa ja vegetarismia. Vuonna 2025 hänen hyväksymisluvut ovat nousseet odotuksia korkeammalle. Purra on kokenut ja verkostoitunut poliitikko, mutta hänen johtajuudesteensa liittyy kiistoja menneisyydestä ja hallituskumppaneiden toiminnasta. Hänen pääministeripotentiaansa riippuu vaalimenestyksestä ja kyvystä hallita kriisejä, kuten talous ja näitä rasismia ja muita kohuja. Sopivuus pääministeriksi varsin hyvä. Sitten negatiivinen ja kriittinen versio. Riikka Purra on tyypillinen populistipolitiikko, joka on noussut akateemisesta taustasta, valtiotieteen maisteri 2005, perussuomalaisten huipulle ilman suuria visioita. Tutkijossa poliittiseksi sihteeriksi 2016, kansanedustajaksi 2019, puheenjohtajaksi 2021 ja uudelleen valittuna puheenjohtajana 2025, huolimatta jatkuvista skandaaleista. Hän johti puolueen vaalivoittoon 2023, mutta muodosti hallituksen, joka on uponnut kohuihin heti alusta alkaen. Pääministerinä, varapääministerinä ja valtiovarainministerinä Purra on ollut heikko ja reaktiivinen. Talouspolitiikka 6 miljardin leikkauksella on pahentanut lamaa ja lisännyt eriarvoisuutta ilman tuloksia. Hän on kytkenyt maahanmuuton turvallisuuteen itäraja retoriikalla, joka ruokkii pelkoa. Suurin ongelma ovat rasismikohut, 2023 paljastuneet vanhat blogikommentit, rasistiset flurrit väkivaltauhkauksille 2008-2011. Johtivat anteeksi pyyntöön, mutta eivät muutokseen. Puolueen jäsenet alkoivat samanlaista 2025 kommentit, joita Purra puolisti ei-rasistisena. Antirasismikampanja 2024 oli tekopyhää ja hän kieltäytyi osallistumasta siihen. Henkilökohtaiset saavutukset, kuten laihtumistrendi 2025, tuntuvat pinnallisella verrattuna pitkiin työpäiviin, jotka paljastavat uupumuksen. Pääministerinä Purra olisi riski. Vahva nativistinen tausta yhdistettynä rasismikandaaleihin ja talousepäonnistumiseen tekee hänestä heikon johtajan
joka priorisoi puolueen äärioikeistoa kansan yhtenäisyyden sijaan. Hän edustaa jakavaa politiikkaa ilman todellista johtajuutta. Pääministeriksi sopivuus on heikko tai korkeintaan keskinkertainen. Liian paljon varjostavia kohuja ja ristiriitoja. Näin me pääsimme käsittelemään tätä Riikka Purran asiaa. Ja nyt te voitte vertailla näitä versioita, mikä teidän mielestänne on totta ja parhaiten kuvaa tilannetta. Me näemme, että kaikissa asioissa on omat puolensa ja pitää muistaa, että yleinen käsitys asioista tosiaan tulee, mitä valtamediat ja muut sanovat. Hyvin harva kykenee tai edes haluaa muodostaa aivan itsenäisiä käsityksiä asioista. Mutta tässä nyt käsittelemme Riikka Purran ja hänen kykynsä ja mahdollisuutensa tulla seuraavaksi Suomen tasavallan pääministeriksi, mikäli perussuomalaisten puolue esimerkiksi voittaisi seuraavat vaalit. Kiitos teille ja jatketaan ja periksi ei anneta ja ajatellaan itsenäisesti näistä kaikista asioista. Kiitos oikein paljon ja kaikkea hyvää. Hei hei!